Tämä on meidän mihtiin trahpa. Mennäänkö se linjaalla. Ja mun mihtiin alla takaa ja kouta takaa. Mamma. No pääsen kautta, että smiljelogu. Tuja. Eikö smiljelogu? Jaakka. Ja vaatan koehtelin. Tällä on okta koehtelin tinkkuun. Ja tällä on okta ja... Sitten jollain se okta. Kuma. Tässä mun on challenge rahkan tabelle, koska mun on pitänyt kantina, että rahpa alla takaa ja kouta takaa. Siihen tummelin ja kohdettelin. Ja sama kirjaa jos rahpa. Ja kaikki rehkinä sitten smiljeloku. Sihkeä tän kantina rahpaasi kirirajus rahpaasi. Mun kaurit rahpaa ei koille taakka kirirajus rahpaa, kun tänne on... Tää on hirveä vähänkin tsekku, sitä on mennä huikuukset tsekki nuo. Tää on nyt sä tsekku kantina rahpaa. Tää on mennä tänne alle vuokas tsekkit.